No hei, mä haluaisin tehdä tämän videon sulle, koska mä oon tehnyt tuossa tammikuusta asti niin 10 podcastia ja vähän semmoinen, niin että en ole nyt tällä hetkellä tehnyt ja mä kerron tässä myös sen tarinan, miksi on taukoa ja tuun tekemään jatkossakin podcasteja. Oon tehnyt niitä paljon mielessä, mutta en ole saanut niitä nauhoitettua. Tosiaan nyt on jonkin aikaa asunut täällä Espanjan aurinkorannikolla ja lähtenyt toteuttaa sitä, mikä on ollut vuosia mun haave vapaudesta ja mitä se vapaus on. Niin sehän on niin kuin, jokainen määrittelee se itse, mitä tarkoittaa vapaus. Ja mulle se tarkoittaa sitä, että mä voin nauttia oman näköisestä elämästä. Että mulla on pääsääntöisesti hyvä olla. Se ei tarkoita miljoonia euroja, tuhansia euroja joo. Toki se vaatii tuhansia euroja, että pystyy maksamaan vuokrat ja elämää. Mutta siis niin kun se ei ole semmoista omaisuuden ja maallisen mammonan keräämistä, että päinvastoin se on enemmänkin upeiden kokemuksien, elämän nautintojen, niistä nauttiminen ja niiden keräämistä. Se on mulle vapautta. Vapautta sitä, että mä voin toteuttaa oman näköistä elämää ja elää onnellisena sitä, minkä näköistä elämää mä haluan elää. Se on mulle vapautta. Ja sitä mä oon nyt elämässä täällä ja oon elänyt jo niin kuin pidempään niin kuin tehnyt tähän matkaa, että tää ei ole niin kuin semmoinen ihan extempore tosta noin, vaan nyt mä lähden toteuttaa sitä. Mä oon tehnyt vuosia tätä, että pikkuhiljaa, joskus pieniä askeleita, joskus vähän isompiakin askeleita ja päätöksiä ja luopumista, todella paljon luopumista. Luopumista siitä, mikä mä olin ennen, irtipäästämistä, itsensä muuttamista. Todellakin syvällistä matkaa myös itseensä, siis sitä se on ollut. Ja sitten sitä muuttamista siihen ja joutuu luopumaan aika monesta asiasta, jos haluaa jotakin. Ja silloin kun on valmis siihen ja on valmis luopumaan niin, ja se tuntuu hyvälle, niin mä halusin lähteä tekemään sitä. Ja tällä hetkellä tuntuu aivan ihanalle. Mä oon ihan eri maailmassa kuin normaalisti arjessa elänyt. Ja on ollut todella, todella tyytyväinen tähän elämään. Tutustunut upeisiin ihmisiin täällä. Saanut ihan valtavan hyviä kontakteja. Ja ihmiset on niin hyvällä tuulella täällä. Ihan siis, en tiedä, tää valo, kaikki, tää ehkä tekee myös sen. Mutta jotenkin ihmiset on niinku vapaampia. Ja sitten ennen kaikkea saanut tutustua samankaltaisiin ihmisiin, jotka on lähtenyt toteuttaa ihan samalla lailla sitä, että se ei ole enää se eurojen tavoittelu, vaan se, että pystyy tekemään ne eurot niin, että se on niinku se kevyemmin tavalla ja elää elämäänsä. Ja on ollut upea vaihtaa ajatuksia ja kokemuksia siitä, miten he ovat toteuttaneet sen, miten he ovat päässeet tähän lähtökohtaan missä, tai nykyhetkeen, missä ovat. Niin se on ollut ihan superhienoa. Rohkeutta se on vaatinut. Todella paljon rohkeutta myös. Et tullut paljon semmoisia, että monikin Suomessa silloin sanoi, että mitä sä uskaut? Apua, sä oot rohkea. Mutta silti ne on ollut tosi niin kuin onnellisia ja ylpeitä siitä, kun on ollut rohkea ja lähtenyt toteuttaa. Että ei ole niin kuin vaan, että en ole lähtenyt toteuttaa sitten kun, vaan nyt kun. Mutta ei se tule hetkessä mulle tullut, että vuosia tein sen eteen töitä. Ja mä tuun jatkossa pitää myös podcasteja näistä asioista ja miten me täällä toimitaan, miten me ollaan pysytty budjetissa, me pidetään budjettia, me pidetään kirjaa jatkuvasti omista menoista ja tuloista ja musta vihko on käytössä.
Ja siihen kirjataan ja pasketaan viikoittain aina, kuinka paljon viikossa on mennyt mitäkin ja mihinkin ruokakauppaan ja näin ja golf-harrastuksiin ja tämmöisiin. Niin kaikki kirjataan ylös ja sitten lähdetään seuraamaan. Ja kun kirjaa ylös, mä oon vuosia tehnyt sitä. Nyt oli pidempi tauko, joten aloitin taas, koska oon kokenut sen todella, todella hyväksi menetelmäksi. Siinä pystyy seuraamaan omia menoja ja näkee ne kulutukset, että mihin menee ja pysyy niissä omissa päivätavoitteissaan niissä ja sitten luvuissa, viikkotavoitteissa, kuukausitavoitteissa. Siinä tulee paljon jättämään turhaakin pois. Niin tuun pitämään näistä podcasteja joko tällainen, että teen tänne YouTubeen ja tai sitten ihan normaali sinne podcasti-alustalle Spotifyhin. Ja joko tehdään yhdessä tai yksin tai katsotaan. Musta olisi ihana myös päästä haastattelemaan täällä ihmisiä. Mä uskon, että sekin on myös mahdollista. Joten pysy kanavalla, seuraa, jos kiinnostaa. Ja mä toivotan sulle oikein ihanaa joulukuun päivää. Heidon!